Veli älykäs teki paljon kysymyksiä vanhimmille ja kierrosvalvojalle, mutta hän ei saanut kysymyksiinsä vastauksia. Sen sijaan hänet kutsuttiin oikeuskomiteaistuntoon. Veli älykäs oli ajatteleva nuori mies. Hän oli ollut yli 10 vuotta Jehovan todistaja. Hän ei kasteelle mennessään ollut saanut kaikkiin asioihin vastauksia, mutta hänelle oli vakuutettu, että ne asiat selviävät aikanaan. Mutta kun ei selvinnyt, veli älykäs alkoi kysellä vanhimmilta hankalia asioita, joihin hänellä itsellään ei ollut vastauksia, mutta ei niitä löytynyt vanhimmiltakaan. Korkeintaan he antoivat pinon vartiotorniseuran kirjallisuutta ja käskivät etsiä sieltä. Kierrosvalvoja tuli veli älykkään luo selittämään asioita, mutta kun veli älykäs kysyi vuoden 1914 merkitystä, kierrosvalvoja kysyi vain, missä on vessa, eikä vastannut. Toinen asia, mitä veli älykäs ihmetteli, oli karttaminen. Niinhän siinä sitten kävi, että veli älykäs kutsuttiin oikeuskomiteaan. Tässä ei ole kyseessä vain keskustelu. Tämä on vakavammalla tasolla tämä asia. Viimeksi meillä oli keskustelu sun kanssa asioista. Ja nyt meillä on tuomiovaltaisen komitean istunto menossa. Tässä järjestössä on omat norminsa. Nyt on tapahtunut sellainen, että sinä oot rikkonut niitä normeja vastaan. Jos oikein ymmärrän, mitä sä tarkoitat, niin sinun on vaikea luottaa uskolliseen orjaan ja hallintoelimeen siksi, että se on muuttanut opetuksia. Minä ymmärsin viimeksi, kun me keskusteltiin, että sulle tämä sukupolviasia oli se suuri kompastuskivi. Nyt kun sinä olet ollut 10 vuotta sitten kasteella, niin tänä päivänä sinä et pysty enää määrittelemään, mihin sinä uskot. Me käytiin viimeksi läpi se, miksi me voidaan uskoa, että Jumalan valtakunta perustettiin vuonna 1914. Se ei ollut pelkästään se ajanlasku, mikä kerrottiin Raamatussa, vaan myöskin ne tapahtumat ja olosuhteet, mitkä täytyy liittyä siihen. On monta sellaista profetiaa, mitkä täyttyi sen todistamiseksi, että juuri nyt alkoi viimeiset päivät ja lopun aika. Sinä olet täysin hämmennyksissä siitä asiasta, että sinä et osaa laittaa näitä palikoita kohdalleen. Sinä olet ihan hukassa. Ymmärrätkö, että vihkiytymisesi ja kasteesi osoittavat sinun olevan yksi Jehovan todistajista Jumalan hengen ohjaaman järjestön yhteydessä? Uskotko, että Jumalan henki ohjaa tätä järjestöä? Kysymys ei ole siitä, uskotko sinä Raamattuun, vaan uskotko sinä Raamattuun niin kuin Jehovan todistajat opettavat. Meidän täytyy luottaa siihen, että sinä pysyt siinä opetuksessa, jonka olemme saaneet Jehovan todistajien järjestöltä. Sinä poikkeat siitä. Etkö sinä, veli älykäs, tajua sitä, että sinä tällaisilla kysymyksillä herätät kysymyksiäkin netin kautta? Sinä menet sellaiseen seuraan, joita nimitetään yhdellä sanalla. Luopiot. Heidän tarkoituksensa on nimenomaan herättää tällaisia kysymyksiä ja saada ihmiset epäuskoisiksi. Sinä nouset sillä tavalla järjestöä vastaan ja sitten sinä menet siihen huonoon seuraan, jonka nimi on luopiot, ja jotka tekee juuri tällä tavalla. Ja silloin, kun minä viimeksi kysyin, tiedätkö sinä, mikä on myyrä ja mitä on myyrän työ, niin se on juuri sitä, että kaivetaan maata toisten jalkojen alta. Sinä opetat erilaista oppia kuin Jehovan todistajat opettavat. Sinä olet esittänyt ajatuksia julkisesti. Olet esittänyt niitä eteenpäin. Meillä on näyttö siitä, että sinä olet levittänyt näitä opetuksia, ja siksi tämä asia on vakava. Sinä et etsi totuutta. Kyllä me tiedämme, että sinulla on yhteyksiä näihin luopioihin. Sinä olet lukenut luopioiden valmistamaa materiaalia. Sinä olet valinnut väärän seuran itsellesi. Silloin alkaa olla vähän niin kuin Juudas. Muistatko yhtään sitä, kun viime syksynä kävimme sinun luonasi? Muistatko, mitkä kirjat sinulla oli silloin pöydällä? Onko se ehkä luopion kirjoittama kirja? Miksi sinä luit sitä niin sitkeästi ja säilytit sen kirjan itselläsi? Olit tutkinut sen sanasta sanaan alleviivaten. Miksi menet tutkimaan sellaista oksennusta?
Oletko koskaan seurakunnassa saanut varoituksia siitä, että luopiokirjallisuuteen ei pidä mennä koskemaan? Oletko koskaan kuullut sellaista varoitusta? Joten se lopullinen kysymys on tämä. Haluatko sinä todella olla Jehovan todistaja? Jumala käyttää hengellisen ravinnon antamiseen uskollista ja ymmärtäväistä orjaa oikeaan aikaan. Sinä jatkuvasti menet toisille vesilähteille hakemaan hengellistä ravintoa muka sen takia, että järjestö ei selvitä asioita sinulle riittävästi, että sinä voisit uskoa niihin. Jos käy sellainen tilanne, että järjestön tuottama ravinto ja sitten tämä ravinto, mikä tässä on, että siinä on ristiriita, niin kumpaa sinä sitten uskot? Veli älykäs, kai sinä tämän myönnät, että jos sinä luet Raymond Franzin kirjaa, niin siinä käy juuri niin kuin täällä sanottiin, että heidän sanansa leviää kuin kuolio. Eli se on tarttuvaa. Minä en epäile sinun uskoasi enkä sinun uskoasi Raamattuun. Mutta mitä tekemistä sinulla on tässä seurakunnassa? Se on se kysymys, veli älykäs. Jos sinä et olisi opiskellut diplomi-insinööriksi, niin olisi vähän helpompi uskoa sinua. Sopiiko näin, veli älykäs, että jos me pyydetään, että odotat autossa, niin me käydään neuvonpitoa. Tästä ei enää keskustella, koska asia on käsitelty loppuun. Meillä on valta päättää asioista, jotka liittyy Jehovan todistajien seurakuntaan. Sinun usko on sinun oma asia. Mutta sinun uskolla ja Jehovan todistajien opetuksella ei ole keskenään tekemistä. Sinut tullaan erottamaan seurakunnasta. Kurin tarkoitus, seurakunnasta erottamisen tarkoitus on aikaansaada sinussa katumusta. Me ollaan koko ilta selitetty tätä asiaa. Sinä et ole tyhmä mies. Olet diplomi-insinööri. Kyllä sinä tiedät. Meidän tarkoitus ei ole jatkaa tätä peliä tämän pitempään. Meidän tehtävä on se, että me joudumme tekemään tämän päätöksen voidaksemme suojella seurakuntaa ja viimeisenä keinona yrittää auttaa sinua, koska sinä et ymmärrä puhetta. Olitko sinä laittanut tämän Raymond Franzin kirjankin nettiin? Luopioiden tarkoitus on roikkua seurakunnassa voidakseen myrkyttää. Tämän vaaran vuoksi me emme voi pitää sinua seurakunnassa. Sinä voit valittaa kirjallisesti 7 päivän kuluessa, jos ratkaisussa on tapahtunut sinun mielestäsi vakava erehdys. Se ei ole asian uudelleen käsittely. Se on arviointi siitä, mitä tänä iltana tapahtui. Viikon päästä torstaina luetaan ilmoitus, että veli älykäs ei ole enää Jehovan todistaja. Ja sitten sen jälkeen kaikki alkaa karttaa minua. Sinun kanssa on tuntitolkulla väitelty näistä asioista. Sinun täytyy, veli älykäs, ymmärtää yksi asia, ja se on se, että netti on täynnä luopioiden kirjoituksia, jossa hyökätään Jehovan järjestöä vastaan. Ja sun nettikirjoitukset on mennyt tähän samaan kasaan. Se on se asia, joka ei anna meille valinnanvaraa tässä asiassa. Älä pidä meitä tyhminä. Meidän on pakko suojella seurakuntaa. Jos ei ole sopusoinnussa totuuden kanssa, niin miksi olla seurakunnan yhteydessä? Sitten melkein kannattaa tehdä se, että itse ilmoittaa, että minä eroan. Siitä alkaa olla vuosi, kun tämä keskustelu on aloitettu. Raamatun ohje on, että 2 vakavan neuvon jälkeen poistetaan luopiot seurakunnasta. Sinä opetat väärää opetusta ja haluat pukeutua Jehovan todistajan pukuun. Takaisin pääsee samalla tavalla kuin ensimmäisellä kerralla. Eli alkaa käydä kokouksissa ja ottaa kurituksen vastaan ja hyväksyy sen opetuksen, jota Jehova antaa kanavansa kautta. Jo ensimmäisellä vuosisadalla poistettiin luopioita seurakunnasta. He olivat poikenneet totuudesta. Meillä ei ole tapana jatkaa keskustelua vääristä opetuksista, joita sinä esität. Me käsittelemme niitä vain sen verran kuin on välttämätöntä. Tule järkiisi, mies. Onko sinulla kuulossa vikkaa vai ymmärryksessä? Veli älykäs. Me ei olla vakuuttuneita sun rehellisyydestä. Voi hyvä tavaton. Olet yrittänyt tuntikausia puhua meitä ympäri. Veli älykäs ei ole enää Jehovan todistaja.